No niin, Suomen-sarjan runkosarjan ottelu. Peve Tuuski, Jokipojat jännittävien vaiheiden jälkeen lopputulos vierasjoukkueelle 1-2. Molempien joukkueiden päävalmentajat paikalla, käydään ottelua läpi. Saatte omin sanoin kertoa, miten näette ottelun ratkaisuun lyhyesti tai vaikka pitkästi. Aloitetaan vierasjoukkueesta Niko Eronen. Ole hyvä. No kiitos. Kyllä me oltiin tänään valmiita heti alusta lähtien. Saatiin nopeasti noin 2 maalia, mitä tuossa nyt saatiin aikaiseksi. Ja sen jälkeen otettiin aika paljon jäähyjä ja tavallaan jouduttiin sitä kautta sitten semmoiseen kamppailun rooliin vähän tuossa näennäiseen vastaanottava osapuolirooliin. Oltiin valmis tekemään ja maksaa täysi hinta tänään siitä, että 3 pistettä saadaan. Mun mielestä oli kyllä yksi kauden hienoimpia voittoja, eli 3 peliviikkoa ja viimeinen peli ja hieno taistelu ihan joka jättä. Kyllä me nähtiin tänään 2 hyvin saman tyylistä joukkuetta. Molemmat aika pitkälti hyvin luisteluhuomessa. Tosi hyvä tempo oli tämän päivän ottelussa läpi. Vähän jäi kyllä kieltämättä kismittämään. Oli vähän huonoa tuuria siinä Koistisen Matin tilanteessa. Kävi kaveri vähän jo kaatu siinä. Oli päättänyt jo taklata ja tavallaan se tuli sitten siihen. Vaikea vetää komentoa takas, mutta näitä pelissä sattuu. Jees, kiitoksia. Sitten Peve Tuuski ja Simo Mälkiala. Joo, samaa mieltä siitä, että oli tosi hyvä tasoinen peli. Ihan jos sen mitä on mestispelejä tällä kaudella nähnyt, niin ihan kyllä verrattavissa. Vastustajakin oli hyvä. Se pelin lähtö, se ei ollut edes meiltä huono, mutta 2 ne on pieniä juttuja, mutta ensimmäinen maali, niin meillä on ollut kuin 4 äijää kentällä. Vaihtovirhe ja sitten toinen niin 100-0 aloitustappio ja siitä ykkösellä kiekko pussiin. Mutta sitten taas sen jälkeen, miten heti otettiin homma hanskaa sen jälkeen ja miten pelattiin jo se eka erän loppu, niin niistä paikoista oltaisiin voitu jo ekassa erässä lyödä se 2-2 se peli. Ei toinen erä, 3. erä, mun mielestä me oltiin koko ajan tuossa pelissä niskan päällä ja ei tässä tuossa kopissakin sanoin, niin ei ole mitään syytä päätä lyödä pensaan se, että toi tapa millä me pelataan ja taistellaan ja yritetään ja miten me pystytään näitä pelejä viemään, niin pitää olla ylpeä, joka jätkä ylpeä siitä tekemisestä, että ihan turha hävetä, että se, että nyt ei ole 5 peliä tullut pisteitä, niin totta kai se aina näkyy jossain. Tää on mukavampaa keskimäärin voittaa kuin hävitä, mutta mä näen edelleenkin tän silleen, että tämä tilanne, niin tää on meille mahdollisuus. Tuolla on silti niin hyvä kuin se henki voi olla, niin se on tuolla jengissä. Ja tästä kun sitten torstaina tämä homma kääntyy, niin sitten me ollaan aika vahvoja kyllä henkisesti. Voisiko sanoa, että tämän pelin perusteella ensi viikolla ei tarvitse ylivoimatreeniä hirveästi pitää, vaikka nyt ei maalia tullutkaan? Taisi yhden erän verran olla YVtä pelkästään teille. Niin, no se YV-hommakin on sellaista, että pitää tietysti katsoa ja funtsia ja siinä vähän äijätkin välillä vaihtuu ja näin ja katsoa vähän videoitakin, mutta ei siinä nyt, siitä puuttuu ne maalit. Kyllähän siinä niitä laukauksiakin on ja ehkä me vähän röyhkeämmin me tarvittaisiin se toinen mies vielä sinne maali edustaa. Että meillä siellä on nyt vain yksi mies ja tänäänkin tuli hirveä määrä kuitenkin veskarilta ripareita siihen eteen, että sinne pitäisi saada vaan sitä voimaa ja räväkkyyttä. Sieltä ne YV:lläkin ne maalit vaan tuppaa tulemaan. Miten Jokipojille tämä pieni kaukalo, joissa ei kuitenkaan mikään ihan näin pieni ole, ja miten olette pelannut tähän mennessä vieraspelejä, niin oliko miten kulttuurisokki tämä pieni loota, mikä täällä on? No ei kyllä, että tässä on nyt 5 edellisestä pelistä niin 4 pelattu vieraissa ja pääsääntöisesti melkein kaikilla, missä on käyty, niin on ollut suht pieni kaukalo. Se on sopinut meille mun mielestä tosi hyvin. Ei ole ollut ongelmia siinä. Sitten, oliko medialla kysyttävää? Miten vakavissaan Jokipojat yrittää nyt nousta mestiksi? Yrittääkö vakavissaan?
No kyllä me totta kai kaikki toiminta tähtää siihen, että me oltaisiin urheilullisesti ja taloudellisesti niin päteviä, että me voitaisiin nousua hakea. Ja kyllä niin kuin joukkue on sitä mieltä, että me lähdetään sarjan voittaa ja sitä kautta sitten. Mikä se sääntö on? Yksikö nousu? En tarkkaan tiedä sitä, mutta lisenssihakemukset on sisässä. Kaikki on menossa. Joka seuraus, kaikki on menossa. Tässä vaiheessa kaikki on menossa yhtä innolla. Miten aiotaanko käyttää sitten vähän ennen pudotuspelejä, tehdään pari pelaajahankintaa ja... No sen aika näyttää sitten. Meillä on hyvä runko ja rosteri tossa ja laajuutta kuitenkin löytyy. Että... Ei paljon vaatisi, niin sillä nousta. Niin, no katsotaan sen miten peliä voi nousta tälläkin. No, katsotaan. Sinne lyhyesti jos vastaa, niin kyllä me sinne tähän. Jos ei muuta, niin kiitoksia molemmille joukkueille. Kiitos. Kiitos.